Persilla. Onko se Kujalan Jaakko? Ja Amerikasta asti. The land of hope and glory. On tainnut Jaakko ja raha kohdata toisensa maailmalle. Joo, joo. Jäihän sieltä muutakin käteen kuin känsät. Jos nyt totta puhutaan, niin kaikki meni. Isun perintöä myöden. Se, mikä kiiltelöä on tupleeta ja tuo, mikä on pihas, on lainas. Pääasia, notta oot pitänyt rehellisyydessä. Tervetuloa takaisin.